Vuoroon tuli Yle Uutiset Pohjanmaalta. Minä olen Heidi-Maria Harju. Hyvää tiistai-iltaa. Kommunismin nimeen vannotaan yhä 2000-luvulla. Hollannissa kuningatar on luopunut vallasta. Maassa on nyt kuningas Willem Alexander. Real Madrid on tänään mahdottoman tehtävän edessä mestareiden liigan välierässä. Suoralinja kertoo, että kermavaahtolaitteiden ilokaasun päihdekäyttö on lisääntynyt. Aloitetaan pohjalaismaakuntien uutisilla. Kommunistiset puolueet eivät ole viime vaaleissa päässeet juurikaan juhlimaan, silti kommunismin aatteen nimeen vannotaan edelleen ja osittain jopa uusin voimin. Esimerkiksi Pohjanmaalla nuoria on tullut aatteen pariin taas pienen tauon jälkeen. Kenen joukoissa seisot? Kenen lippua kannat? Reino Kolmonen on todellinen aatteen mies. Kommunismi löytyy jo vuosikymmeniä sitten, kun mies paiski töitä Ruotsissa. Edelleenkin kommunismilla on hänen mielestään annettavaa ja siksi se myös kiinnostaa nuoria. Mä ainakaan näe mitään muuta vaihtoehtoa, että me nyt esimerkiksi tästä tilanteesta, mikä Euroopassakin tällä hetkellä on, että kyllä siinä tarvitaan tätä vasemmistolaista aatetta ja esitysti työväenliikettä, joka lähtisi niin kuin toimimaan niin kuin käytännössä sillä tapaa, kun täällä on tällä museollakin kerrotaan näistä ammattiosastoista ja puolueista, miten ne on niin kuin toimineet aikaisemmin työväenliikkeessä. Tämä ruohonjuuritaso on ollut siinä mukana. Ei synny oikeutta ilman taistelua. Kommunistisia puolueita on Suomessa muutamia. Suurin on Suomen kommunistinen puolue, jonka jäsenmäärä liikkuu 2 000 ja 3 000 välillä. Puolueen kommunistisessa nuorisoliitossa puolestaan jäseniä on 300. Parikymppinen Simo Suominen on yksi heistä. Mä olin alun perin myös noissa eduskuntapuolueiden toiminnassa mukana. En ollut jäsen missään, mutta toiminnassa mukana. Ja mä sitten petyin niihin jossain vaiheessa, että mä koin, että he menen vähän niin kuin liian puolueettomasti siellä mukana ja kaikesta ollaan valmiita tekemään kompromisseja. Mä en ole tässä ihan samaa mieltä. Sekä vanhemman että nuoremman polven kommunistian nykyinen kapitalistinen elämänmeno hirvittää. Mä en tykkää siitä, että meidän elämän valintoja ja yhteiskunnan rakennetta sanelee tällainen taloudellinen ajattelu ja yritysten etu ja suurimpien omistajien etu tai kansainvälinen talouspolitiikka. Vaikka vasemmistolaisuus ei ole ollut viime aikoina kovassa huudossa, aikovat Simo ja Reino viettää vappua aatteensa mukaisesti. Joskus aatetta joutuu perustelemaan muille. No kyllä mä silloin sain, kun Neuvostoliitto kaatui ja olin töissä tuolla APP:llä, niin kyllähän siihen tuli porukkaa ympärille ja rupesi tenttaan, että uskoiko sä vielä siihen sosialismiin. Niin en mä silloin antanut kyllä periksi. Ja silloinhan se oli tosi paikka kyllä, että niin kuin, kyllä se itsekin pani miettiä, että kuinkahan tässä oikein käy.